Seuraavana matkaan lähtee pari 85. Parson Russellin Terrier Milli, ohjaajana Veera Räsänen. He edustavat Agility Sport Team SRY:tä. Valmistautuu 88 Saara, 89 Temppo ja 93 Heli. Välistä on pois numero 90, 91 ja 92. Niki ei ratavirheitä, suoritusaika 42, 42, tulos -9, 58 ja tässä vaiheessa ykköstila. Laitetaan seuraavana matkaan pari 80.